Niin, kerropa Timo, mitä täällä tapahtuu. Se on semmonen ankaraahan. Tämä on tämä kalastus täällä. Nytkin ollaan iltasella auringonlaskun aikaa, niin... Niin, mäpä näytän tuolla aurinko laskee. Niin. Juuri, no niin. Joitakin kaloja, ihan pieniä, saatiin tosi. Minkälaisia? No tuossa on joku sirri. Niin, tuommoinen 1,5 kilon harri. Niin. Mä Niin. paljon liipainan, niin ei oo puntaria. Ei oo meillä puntaria, mutta jospa se kelekka jaksaa viiä, että tää on ankaraa tämä kalastaminen täällä. Niin. Niin. Tuommoinen pötkö. Niin. Niin. Kuka sen saa ja millä? No se, joku savolainen mies sen sai jollakin liitsillä. Tuosta, mistä kyliltä oli? Raatovaran kyliltähän se. Niin joo, tunnekö miten hyvin? Kyllä se näissä housuissa on.